Fortnitein chapter 5 on alkanut, ja tässä on meidän uusi mappi. Kyllä, mä en ole kaikkia paikkoja vielä unlockannut, mutta erittäin iso yllätys. Me luultiin, että taas ihanaa tämä mappi, mutta ei, Epic Games on flipannut tämän, ja tässä on muutenkin enemmän lunta ja tällaista. Täällä on monia paikkoja, kuten Ruinet ja Reels, joka on vähän niinku riskeriilisiä, mutta niinku tämmöinen kolussuomina enemmänkin. Täällä on Reckless Railways, täällä on junaraite, tai juna tosiaan kuljetaan täällä mapissa eteenpäin, se on kaikkea luuttia siinä junassa, että se on myös tosi siisti juttu. Ja joo, täällä on kaikkea hotelleja, kartanoita ja tämmösiä. Ja joo, kyliä. Ja mä painan sitten readyä. Eli tosiaan tämän seasonin teema on underground, eli tää on tämmönen niinkun, no tää on periaatteessa vähän niinku agenttiteema taas jälleen kerran, vaihteeksi on kierrätetty samaa teemaa. Tää on tämmönen niinkun kaksi, mikä underground vastaan sosioity on tämän teema. Eli sosioity ja underground nimiset ryhmät taistelee toisensa vastaan. En tiedä miten, ketä ne on ja tällään, koska Epic Games ei voinut kertoa meille yksinkertaisesti mitään. Se oli iso pettymys se Big Bang eventti, joo, mutta se oli niinku normi eventiksi ihan ok. Siinä ei vaan ollut yhtään tarinakaan, mua ärsytti tosi paljon. Joo, tässä alussa sanoa, että se pystytään tuoteen questin tossa. Mä otan mun facecamia olemassa nytten. Näin! Tosiaan tältä näyttää meidän uusi aloitussaari. Tää on niinku hybridi kaikista tämän mapin biomeista. Täällä on tämmönen niinku tämmönen vähän aavikkomainen biomi, tämmönen niinku saharamainen tämmönen. Ja joo, ei näytä suoraan junaa, se on virhe. Sinne näytää niin paljon monia muitakin. Pitäisikö meidän mennä... tuonne varmaan tulee aika paljon porukkaa, mutta mennään Reckless Railwaysiin. Mä luulen, että toi on semmonen tuleva aina Stilted Towers, että tää on tää mapin suosituin paikka. Toi on isoin paikka koko mapissa. Ja tuohon toi juna vaikka pysähtyy tänne paikkaan sellainen jossain kohtaa, kun se tulee tänne. Joo. Tässä mapissa tosiaan on tämmösiä medaljongeja, mitä ne voi löytää. Niin se on tosiaan bossi se medaljongi. Sä paat sen bossi droppaa medaljongin ja saat seed generaattori itsellesi, niinku seed generation itsellesi. Että sun seedit palautuu itsellä, kun oot hetken ollut ottamatta damagea. Et se on erittäin hyvä. Se paljastaa sun sijainnin vastustajille sillä osittain, että se tekee ympyrää tänne karttaan, mutta se on erittäin hyvä. Ja bossit tosiaan droppaa kaikkea mytikkiä. Mikä tää on? Mä oon käynyt kiertämään täällä juna-asemalla, herran jumala. Mä oon kiertämään tossa iso... Tää on tosi hieno näköinen paikka kyllä. Joo. Tässä on paljon uusia ominaisuuksia, joista yhtä mä en pääse mainita videossa ollenkaan. Tuossa on toi seinäkiipeily. On tosi harvassa tässä. Se on ehkä puilauksella enemmän. Mä en pelaa seuraa puilauksella, että sain paljon tryhardeja, mutta ehkä mä kuvaan tämän jälkeen myöhemmin videon sitten. Missä mä pelaan tota puilauksena, niin pääsen näyttää sitä uutta ominaisuutta. Tosiaan tämä seinäkiipeilyominaisuus on tullut tähän peliin. Se toimii vain tietyissä kohdissa, joita saa, kun ne rakentaa. Mutta kun mä voin rakentaa siellä puilissa. Että joo, hurling on tullut takaisin, sä voit sprintata objektia päin ja painaa hyppynappia, niin se hurtaa tuolla ylitte. Et se on nyt täysin korjattu ja vähän erilainen, mitä se oli ennen. Josko tappaa sitä bossia. Josko, älä tappaa sitä bossia, mä haluan näyttää sen videolla vielä. Ei, mä tappaa tyyppi, kun on tappamassa se bossi. Aha. Sillä porukkaa. Älä kräkkäsi se. Knokki. Nää. Tosiaan tää on uus vähän niinku tämmönen autosuhtainen tyylinen haulikko. Tää on ihan sika hyvä. Ui kilpi. Anna mulle. Mä esittelen sitä videolla. No sä voit ehkä blokkata itteä sika. Toi on kilpi ja pyssy. Näihin muuta pystyy mennä piiloon. Tässä on taas niin paljon esiteltävää tässä. Siellä. NPCitä. Oho, aippinen musiikki. Tää pistooli on ihan hullun tarkka. Ranger pistooli. Ihan nimensä perusteella. Tässä on ihan saakelimoinen tähtäin. Tuo on tosi tarkka toi tähtäin. Ja tää haudukko, mikä mulla tällä hetkellä on ihan sika hyvä. Mä voisin sitten tällä. Oi, oi, kaikki kräkätty. Nykyään kun käyttää tosiaan siildejä, niin sä voit kävellä. Siildejä, merkittä ja pannokeja, sä voit kävellä samalla, kun sä käytät niitä. Et semmonen ominaisuus on tullut tähän. Noin, sä kuole. Pookoksia sun bossi vielä, bossi. Sä spawnaa kai lisää kääntyreitä. Ainakin Peter Griffin, joka on yks päättäjä tässä kielestä. Ainakin se spawnaa. Oi, ei oikeeta pelaaja, mä kuulin. I'm dead. Ei tässä ollut mitään tehtävissä. Miksi se tuli törtpartaan? Come on! Oltiin niin lähellä saada bossi tapettua ja sellaisen medaljongi. Morottaja, pysy vaan kaukana. Pysy siellä, joo, ne ei oo nähnyt sua vielä. Oota hetki. Mene sinne, se on vaan yksi äijä. Onko se yksi äijä? Se oli vaan yksi äijä, kun ampus osa. Aa, mene sinne, en mä tainnut, mä olin siellä squadi, tai siis joku trio. Totta kai sä voit sinne mennä sitten. Kyllä sä nyt sen yhden tyypin saat, sulla on toi OP-ha, oliko? Siis toi on ihan hullu toi, mä en muista tän nimeä. Hullu haulikko. Siinä. Me ei pakaa riipuutta. Täällä on kaksi, tää on niin iso paikka, täällä on kaksi riipuutauspaikkaa yhdessä ländäyspaikassa. Kiva. Riipuutauto on tosiaan muutettu sillä lailla, että jos lopetat riipuutausen kesken kaiten, niin se säästää sen progress... Ani, me ei mitään spawnata, vieko. Äkkiä, spawnata, yes, viime. Oho, mulla ei kunnon loadoutti, mutta se vaan lähti pois. Täällä on toissakin riipuuta, täällä on helvetin maista, mä kuolen nyt, kyllä. No. Mä sain kunnakattua, hui sakeli, mä oon lovi! Ei, mulla on pikku lagi. 40 FPS. Hiiliä nyt jostain, come on! Mä uusia tyyppejä. Mä tarvin hiiliä. Onks teillä hiiliä? Tai morotteella? Ei oo, tuonne meni. Ei oo.
Mopot on tosiaan yhä pelissä. Voisi kokeilla, ei tässä pysty käyttämään hurlingia. Hurlingillä pystyy mennä ikkunasta aika helposti ylös, että se on niinku sen ominaisuuden idea. Tällä tyyppi, voi hemmetti! Mistä mä löydän... hiiliä tosta. Chililaatikko. Tosiaan augmentit on tulossa tähän peliin takaisin, niitä on vielä pelissä takaisin. Varmaan koska OGP tuossa oli ihan hämillä, että mitä helvettiä, mitä augmenteja tässä pelissä on. Mitä? Niin augmentit ei oo vielä pelissä, mutta ne tulee takaisin tähän. Tossa. Kun mä katon missä. No on pelkkiä pistooleja, kun tää on niinku hyvä pistoolia, mutta... no. Tossa on viimeinen. Ja on täällä vielä yksi. No. Minä on silloin siellä. On siellä toinen, se kaksi, joskus selässä, selässä, joskus. Varo. Se juna-asemalla on yksi, tossa. Ei! Tää on vansatti, tää on vansatti, ammukaa kerran, ammukaa kerran, ammukaa kerran. Tämä. Auta eri tyypin kimpussa. Älä finnaa mua. Tää on vansatti, ammukaa kerran. Se sai oversildi, se on oversildiä. Noin. Sillä tyyppi, se on tyyppi vielä! Ei jumaa kauta. Tappakaa se. Joo. Aika pitkään vielä tässä niin kuin selvityttiin. Ja tosiaan se ehkä tärkein omaisuus koko chapter 5 on weapon attachment. Mikä? Weapon attachment. Eli mennään seuraavassa pelissä jokin paikkaan, missä pystyy upgradeaan aseita ja laittaa niihin kaikkeen muokkauksia, kuten scopeja ja tämmöstä. Että se on niinku se, että chapter 5 iso juttu. Eli aseita pystyy muokkaamaan erilaisia scopeilla ja tällaista. Se on aika monimutkaista, mutta siihen kyllä tottuu, kun pelaa. Mä olin aluksi ihan hämilläni, mutta nyt mä alan pikkuhiljaa hiffata, että mihin asia siihen kannattaa laittaa mitäkin päivityksiä. Olisiko... oota, katsotaas. Olisiko... vallaan. Mennään sinne. Se on aika kaukana, mutta sinne, sieltä saadaan medaalin, saadaan esiteltyä usea asemuuden, joten mennään sinne. Se on aika kaukana, mutta mikäs siinä. Toi on muuten ihan siisti paikka tää, mikä tää oli? Grand Glacier. Toi on yksi iso hotelli. Toi on niinku hotelli ja sitten joku läpyrintti siellä, semmonen puutarhan läpyrintti. Ja... joo, tosi siisti paikka. Tosiaan, jos saatatte huomaamaan katsojat, niin hahmon animaatiot on muuttunut aika paljon. Että sun pelaaja, kun sä pelaat tällä, niin tässä on ihan erilaiset fysiikat tällä hahmolla. Tai niinku samat fysiikat, mutta tuntuu erilaiselta. Tai enemmän realistinen tässä sun pelaaja. Jos mä menen kyykkyyn, niin tää on enemmän tämmönen niinku kyykkyyn menevä oikeesti tää hahmo ja tällä. Et siinä on vähän totutunomista siinä, että... ai hemmetti! Tää on tämmönen hahmo. Ui, tää on ihan sika hyvä tää. Miten tullu? Striker on vähän niinku Skarri, mut parempana. Onskuu! Vastaaks sä nyt Rioa siellä? Ei järkyttävä huono. Mun kiipussa tää on joku tyyppi. Lakipiikki. Mulla ei tullu niinku lakipiikkejä vielä ollenkaan. Paitsi se yksi, kun mulla jäätyy peli ihan täysin. Joka kerta kun tulee uusi season, niin mulla tulee... mitä? Säkäliks sä mua? Vitun sokke! Täällä on tyyppi, vaan. Tuolla. Kato, täältä! Täältä! Knokki! Näin! Sain joku mytikki, mikä sillä on? Nice! Mytik... mikä tää on? Enforcer AR. Tää on se niinku NS Ranger AR, mutta parempana. Sillä se parempi tähtäin. Joo, tässä on kaikki, tässä siis mytikasessa on kai aina kaikki bonukset mukana. Huh? Tässä on tosiaan scope lisättynä tähän. Niitä ei voi myöskään vaihtaa. No ei, ne jotenkin ajattelee, että se on täysin hyvä. Tässä on hyvä scope. Ai, että tää on ihan sika hyvä scope, mikä tässä on. Tapoin. On se botti. Missä tää on? Tässä on oikea pelaaja. Joku ei oo. Onks täällä oikeeta pelaajaa ollenkaan? Oli tässä. Mä oon niin vainoharhainen. No hyvä. Vielä taitaa olla, mä hoidan. Jatkan vaan. Ai että! Siis tätä parempaa aara jo pelissä. Tää Mythic, mikä tää on? Enforcer aara, eli se... mä en muista mikä tää on oikea nimi on, se normaali. Mut tässä on tää 2XP-skooppi. Eli se niinku medium range skooppi. Tää on aivan hullu. Hihihi, josko voi tähän stemppuja täällä. Tosiaan tässä on tää medaljongi, mikä bossit droppaa. Näillä on kai erilaiset ominaisuudet. Ainakin tää antaa sulle siilin palautuksen. Eli jos mä nyt pidän tätä, niin kattokaa, mun siilit palautuu tuollaan pikkuhiljaa. Tällä pystyy myös avaamaan holvia, eli mistä tällä pääsee holviin? Onks täällä jotain tietoa? Onks ne kaikki toimiko samalla lailla? Joo, kaikki nämä medaljongit toimii samalla lailla. Nää luulivat, että toimisi eri lailla, mutta ei ne toimi. Miten tänne alas pääsee? Mistä se oli? Mä en muista yhtä. Niin, se oli tää, missä tää on. Täällä on tämmönen seinä tuhottuna ja täällä on holvipaikka. Näihin viemäreihin tosiaan pystyy mennä piiloon, että nää on usein hiding spotteja. Mutta joo, tällä tosiaan tällä mytikillä, mikä mä sain nyt, toi mytik augmentti tai toi, mikä ikinä onka. Sillä pystyy tosiaan avaa holvi tällä. Ja täällä on joo, sitten se voi enää, näissä... se voi enää estää toi se sieltä vetämistä. Näissä holveissa, mikä on bossien vartioimana, näissä on näitä päivityksiä. Tässä on erilaisia aseita, tässä voi päivittää kullalla aseita erilaisilla ominaisuuksilla. Mä voin vähän selittää näitä ominaisuuksia, miten nää toimii erilaiset, mutta mä otan aika täältä vaikka itselleni. Otaks mä snippua? Mä otan SMG mieluummin. Burst SMG. Eli mä en voi päivittää tätä mun Mythic AR, koska tässä on kaikki pahanset päivitykset jo valmiina.
Mutta mä voin laittaa mun haulikko esim. Tähtää, ei meinaa tarvita niinku skoopi. Mutta mä en halua laittaa, miksi mä haluaisin haulikkoa tai skooppia? Sniperskooppia siihen ei voi laittaakaan. Mä voin laittaa mun haulikkoon esim. Että se ampuu nopeammin, se lataa nopeammin. Tai että siinä on enemmän lippaassa luoteja. Mä mieluummin laitan, että ampuu nopeammin, kun se lataa nopeammin. Koska tää siis, tää taktikan haulikkohan lataa siis ihan sikahitaasti. Tää on niinku Fortnitein hitaa haulikko lataa. Tää mä päivitän tän sillä tavalla, että tää lataa nopeammin. Näin. Sitten täällä on Underbarreli, eli nämä niin kuin, auttaa jotenkin sen aseen hallinnan kanssa. Eli laser lisää sen niin kuin, osuman tarkkuutta. Mä en halua kuitenkaan haulikkoa semmoista juttua. Joten mä laitan varmaan tämän, onko tämä nyt riikoilin määrää vähentää tämä päivitys? Mä oon ihan varma. Ja näin. Mä otan suppressorin myös, että haulikko on hiljainen. Näin. Ja nyt mun harmassa haulikossa on kaikkea namua. Tässä on suppressorikin. Eli tämä pitää tosi paljon pienen pääntä nyt. Mistä mä vetin harmaata? Voi jumakauta, se on sopihereekin! No, mennään harmaalla. Ei hitsi, mä tein saman videon. Mulla on nyt harmaa, mutta todesta on hyvä haulikko. Tosiaan tässä on tää uusi kilpi-itemi, Ballistic Shield. Tää antaa sulle kilven ja pistolin. Tää pistolin on siis ihan roskaa. Mutta pointti onkin se, että sä blokkaat sun eessä olevaa suojaa. Että tuolla kilvellä on tietty HP-määrä. Saanko mä sen grappling huuli? Joo, mä voin antaa. Joo, sä voit ottaa tää mun kilve. No, siinä, ota toi. Tosiaan tämä grapple-hukki on siis semmonen, että tällä kun painat tuota tähtäysnappia, sä syöksyt paikkaa. Ja kun sä painat ampumisnappia, sä tulet tällainen ruoskella tyyppejä. Et joo. Mutta se liitin aikaisemminkin. Et toi on tommonen uusi movement-väline. Eikä niin hauska kuin roketerami tai tämmönen niinku grapple-klove tai tällainen, mutta toi on silti niinku uniikki ja tykkään, että se on tässä pelissä. Minä mulla on menossa? Mennään radiotornille, siellä on... Hemmetti, tässä on liukasta! Oho! Mitä tää? Oho! Nyt se on liukasta! Oi, oi, oi! Ois tällä aaran luoteen vähän dropata. Mulla on 120. Mit on jääkysiikot? Okei, okay, mä en oo tällaisessa kertaakaan tällä jäävuorella. Herranjumala. Täällä on chestiäkin näköjään. Niin tosiaan radiotornit on tullut takaisin. Näissä kun tappaa sen bossin, niin saa forecasti. Eli näet seuraavan alueen etuajassa. Joo, täällä. Testaallahan mun scoopi tässä on. Keitä tätä? Ai ai. Murus tässä onkin scoopilla. Todella hyvä. Ottakaa se keikardi sieltä. Ei mun kullat, mun kullat. Näin. Tosiaan tässä on hammer pump shotgun, tää on se niinku peruspumppu, joka saa sinulla pitää olla niinku pumppu ja taktikali. Niin mulla on, tää on se taktikali, tää on ihan sika OP. Tää vaatii enemmän taitoa, mä oikein välitä tosta, mutta mulla kuitenkin näette mitä tää toimii. Eli tää ampuu tosiaan tällä aika hitaasti. Sinne meni se. Missä? Kauempaa on mutta. Oh, tässä, tässä! Siitä, noin. Sieltä tuolla. Ei siis, ei voi parempaa AR olla koko pelissä. Herran jumala, tää on oikeesti Fortnitein paras AR. Mä väittäisin niin. Siis Mythic, monta QS Enforcer AR. Tässä tää skooppi, kun tää ei oo niin, tää on liian zoomattu skooppi, niin tää on ihan niinku aivan taivaasta. Mä katsotaan tää merkitii osittain. Niinku tää hiilitemiä käyttää, se käyttää vaan sen verran mitä sä tarvit. Sit se hiilitemi katoaa, et se ei niinku jää tohon maahan, et sä voit joku vois käyttää muusta. Mä otan tän nytten tosta. Joo. Et sä voit käyttää hiilitemillä vaan sen verran, kun sä tarvit, et siinä ei turhaa tarvii ottaa jotain 10 sekkaa. Et jos sulla on vaikka 20 HP:tä vaadit, että sulla on täydet HP:t, niin voit käyttää merkittiä vaan 2 sekuntia. Siis se on siinä. Et toi on hyvä uudistus, mä tykkään tosi paljon tosta uudistuksesta. Tää on niinku ihan, ja jo tossa noin, mutta ihan sillä kärjessä. Mä tämän bongaa tyyppejä. Stormi tulee. No! En mä nähnyt ketä. Jossa niitä on pakko olla kuitenkin lähellä. Mennäs avaa toi kapseli, mikä tossa on. Luukki saa tyyppejä. Oi oi, tässä apua auttaa, mä kuolen. Mä oon mitään, mitä voin tehdä. Vittu! Mä yllätti ihan täysin. Tätä käyt sen apuilleen välillä vähän perseestä. Mä en kuollut. No siellä tornilla. Huh? Väärä asia. No jos mulla on tää OP-aara. Herran jumala, ne on tryhejä. Niinku nyt on vitun tryhe. Tässä on tosiaan uusi klingeri. Tää kun heittää sitä toppaa granaatteja. Mä tein itteni damakea, loistava. Just tän sen pitikin mennä. Kato big body nopea. Se tulee tuota kuitenkin. Tapoin. Täällä on ihan läjästi väkeä. Mitä kun mä tästä onks tässä nopeampi päivitysaika? Ui! Tai latausaika. Noin. Miten mä just ammuis nipulla jalkojen välistä? Kuole! Ei! Oi! Hiilje. Mun HP-tilanne, herranjumala. Miten mä sain nää? Toi ihan liikaa tyyppejä, mistä mä oon. No, siis tän seasonin aset on niin OP, että mä tykkään tosi paljon tästä, niinku, näistä tän seasonin loot poolista sen takia. Missä ne nyt tyypit on? Tätä et osaa sanoa täällä. Mikä tuolla on? Junatunneli. Missä olet tuolla päin ammuttiin? Okei, missä me ollaan tällä hetkellä? Heasy Hillside.
Okei. Tänne ilmeisesti puskaa. Mä tiedän mihin mä tarvitsen. Hei, riiputtaa, mennä! Ei muuten riiputtaa. Se on muuten piss. Menkää toiselle puolelle äkki ampusta. Krakki, krakki, knokki, no. Se oli solo muutenkin, ei se mitään knokkiä mennä. Se oli legendaarinen pumppu, jos joku haluaa. Siinä ei edes oo scopea. Mä otan tää, Tää on kyllä ehkä vähän vire. Siitä ei ollut vire. Ehkä. Siitä... Näin, sinne meni. Vitsi, mä rakastan näitä aseita. Ei mä en vihaa yhtäkään asetta tällä seasonilla. Hemmetti tässä mun myyttisessä SM-käs. Tuolla on tyyppejä. Okei, nyt työtään tonne. Nyt työtään vuorikiipeilleen. Katsellaan grapple-bladeit. Ei. Oh no. Mä lähden. Mä yritän ampua nipulla sitten. Joo. Niillä on aika perkele hyvä paikka. Ei, mulla ei osu noin kauas. Ehkä mä osun vähän. Mulla on väärä skouppi tähän. Mulla on medium range skouppi. Sota. Hyvä. Loistava. Kuulin ton äänen. Toi ääni sai mut. Ilohetse. Vittu. Rakki! Kanta voi heittää viisi tällä SMG-lläkin. Itse asiassa ihan ok. Toinen sota. Siinä meni se. Vitsi mä rakastan näitä aseita. Mä voin ylistää näitä aseita tarpeeksi. Se vaan ne tyypit. Pinnasi. Eli siellä vuorella on vielä tyyppä. Mun siili palautui itsellä, ai että. Ihana augmentti tai toi niinku toi medaljongi. Se ihan huipulla on pari tyyppiä. Se on ne viimeiset. Oh, mä nään. Oh, meillä on trio vastas. Epu. Oi! Mä tarkoitin sitä. Mä kuulin fallia, ei! Mä olin niin paniikas, että mä hyppäsin alas. Josko reva, tänne. Please. Tässä voi ehkä revaa. Mä tarkoilen, tuo mennään tyyppi tuolla. Mä tarkoilen, tuleeks. En mä vittu revaa sua tällä hetkellä. Sä ootis kato mua päin. Mä oon monottaja silään takana, se revaa mua. Hei. Mä kisippä mun ruudun, mitä paskaa. Mä katan silli. Näin, nyt mun hopet palautaka nopeeta. Vauhti. Minä ottaa. Okei, se on yksi tyyppi ainakin elossa. Tää yksi on knokis. Missä se on? Markka. Se on tuolla ylhäällä. Se kämppii siellä. Oi, kräkkäsi! Se on ihan lovi, aivan lovi. Mä menen hoita. Joo, mä menen sit. Sen lisäksi on vielä yksi tyyppi. Kräkki! Noin, hyvä. Akki ala alas, mä kuulen stormi! Minä revaan joskus, me keretään. Ei me ehkä keretä. Mä kuulen mennä stormi. Mä en voi. Morottaja voi sillä HP:llä. En mä. Morottaja. Joo, mä joudun pysyä kokeen liikkeessä. Se on varmaan keskellä luota tällä hetkellä. Ei vittu, ne saa. Et kuole, morottaja. Ota kyytiin. Mene. Vauhtia, ei kuolla stormi, ei niin, jos sillä tavalla voida kuolla. Nyt vauhtia! Vittu niin nopeat alueet, kun voitte mennä. Your location is hidden. Joo, tosiaan toi paljastaa toi minun sijainen. Ei, siihen voi päättyä! Tuo oli medori, miksi et käyttänyt? Ei. Katsotaan, mä otan markkerin tohon. Joo, se tulee tohon. Menkää tohon tunnelin kohdalle. Tehdätkää tunneli. Tehdään sillä, että lennetään johonkin tähän ja mennään, hypätään siitä junan kyytiin, joka tulee tuolta tunnelista. Me ei olla ainoita, jotka menee junaan, mutta jos me saadaan aikana lootit tai aseet täältä, niin se on hyvä. Näin. Tästä tähän. Loistavaa. Mistä nää on chestejä? Mitä nää? Oh, nää on chestejä. Mä en tiedä, että nää on chestejä edes. Mulla on aare jollekin tossa. Mä oon se paremmin. Mä en tiedä, missä mä oon paremmin. Eli se me mennään varmaan eteenpäin. Vai mistä tää piti mennä? Miten tässä on niinku... Me valotetaan tää junaa tällä hetkellä koko ajan. Ehkä meidän pitää vaan odottaa hetki. Joo. Täällä on chestejä lisää. Tossa on toi Klinger-juttu. Mä voisin esitellä tätä Klinger-juttua nyt. Kun mä tän heitän tän tohon, niin sitä tippuu granaatteja tolla. Joo, tää avautuu, kun mä oon saanut tää juna kapsurattua. Nää on kyllä siisteinä. Tää on niin siistiä tällä hetkellä, kun kävelee, että hiipii tällä, niin se on hahmo oikeesti niinku hiipii. Tässä on niinku elo tässä hahmossa. Ja kun sprinttaa, niin kääntyy tällä, niin kauhean U-käännös tulee täällä. Tarvii kyllä vähän aseita, mulla on vaan pelkä sniperi. Mä sanon mitä. No. Se oli tosi vörtti, kun annetaan tänne. Onks tässä joku, tossa on SM, mä otan sen itselläni. Eli nää on kai bounty-merkkejä nää punaiset, missä on tämmönen merkki. Mä luulen, että ne on bounty-pöytämerkkejä. Ais mun toisiksi pikapaikka, minkä mä testaan tämän myytin, että onko tämä bounty-pöytä. Lähtee äänäkin. Mikä? Tää on. Oho! Eikö tää on tämmönen asepaikka? Täällä on aseita tämmösiä jutuista ja täällä on tämmösiä niinku, joo. Mä oon tämmöstä tässä nähny ennen, löydetään vielä uusia asioita. Joo. Mä otan nyt kuvan jo. Tämmönen joku minileiri. Tässä on joku tyyppi. Moro! OP-haulikko. No. Ai että.
Missä sitä kaverit on? Eikä näyttänyt tätä yksin tänne. Nää muuten dronet on tosiaan katsojat nerfattu, että mä en tiedä miksi nuo Fortnite dronet oli niin OP-luuttisia, mut nää on nyt huonompia, joka on hyvä asia. Tässä on tyyppi. Tuo selän takana ampuu tyyppi. Mä en näe sitä, tää on mikitumma. Se on lisää tyyppiä, mulla ei oo lämpöpoikas. Ah, joo mennään. Mikäs tää paikan nimi on? Lavislair. Tää on hieno paikka, tää on kirkko. Kirkkorakennus. Tarttisin kyllä aaraa aika pahasti luotu. Ja tiettekö mitä? Me laitetaan kirkon kellot soimaan. Eli tapetaan noin. Onks kyllä heittää aara luoti? Ei tällä hetkellä. Ei mullakaan oikein heittää. Let's go! Nice. Yks on knokki sieltä. Mä voisin ottaa tää shockwavein tästä joo. Mä ehkä tarvitsen tätä kilpeä. Mä rakastan tää snipua. Mä en oo kattonut yhden kuin kerran sitä. Mulla meni hermat, kun mulla ei oo skooppia ollenkaan siellä sipussa. Mä katsin snipua ilman skooppia. Mä otan taas... Se on ihan perisestä ilman skooppia. Joo, tässä on skooppi, tässä on skooppi. Okei, hyvä. Mä kokeilen taas snipua, koska mä palasin yhden peli. Mä huomasin, että tässä sipussa ei oo skooppia. Mä en tehnyt sitä mitään. Hei, täällä on upgrade-pöytä. Hei, mennä. Täällä on upgrade-huone. Mä näen tossa. Hitto. Siitä piili meni sinne. Juus, kun tulee selästä, tulee pium! Näytetään sillalla. Mä ammun snipulla, hei, kato snipulla päähän. Ei se saa tuo. Oho, tässä on jytyä tässä snipussa, herran jumala! Tässä on paljon jytyä. Mitä kun saa toi killepi? Ui, yrittää heittää mua granaa vielä. Toi on meidän botti edelleenkin. Saakelin botti. Mitä sä teet? Toi on ärsyttävä toi vastustaja. Me ei kertaa mennä upgradea nyt, jos me keskitytään näin. Tuleeks autolla? Selvä pyy. Ei no toi panssariauto! Kräkki! Eikö se on melkein kräkki? Ei kyllä lähelläkään kräkkiä, mutta osui mä 75. Ei! Kurkka! Ei! Toi botti on vammainen, kun se heittää koko ajan granaatteja. Mä ärsyttää se. Osui auto. No. Mihin se lentävä saari tulee? Noin kauas. Ei ole kauhean kaukana, mennään sinne kuitenkin. Ei, täällä on botti. Otin sen medaljongin. Siis miksi ne jättää sen medaljongin? Tossa tiippe. Tiedä. Mä en tiedä mikä. Tuolla hyvin osu. Mulla on tuo kahdesta eri suuntaan. Oi mit! Aha, sä lait parempi haulikko. Tässä on voimakkaampi haulikko, ei sillä parempi olla. Hei, revaa minut. Ei. Temataan komennoita revaifemii. Tossa. Ei saatana. Se tapettiin. Näyttää vähän huolestuttavan meidän tilanne. Ai yhden vaan. Joskus sinulla lähtisin pois täältä. Et sä oikein pääse minnekään. Joo. Et sanonut äsken. Joten siinä olisi tää Fortnite Chapter 5 video. Erittäin hyvältä chapterilta vaikuttaa. Mun mielestä ainakin tää seasoni vaikuttaa tosi hyvältä. Mappi tosi uniikki. Chapter on sen mappi oli myös tosi uniikki, mutta tää on ehkä next levelillä mun mielestä. Tää lumipiomi on, mennään tosi iso täällä. Tää kai sulla on jonkin verran jossain kohtaa, mäkin mä voisin olettaa sillä ja... Joo. Ei oo yhtäkään paikkaa, mitä mä vihaisin. Toki mä oon kyllä paikassa käynyt kahta kertaa, että enkä vielä voi sanoa mun mielipiteen ländäyspaikasta, mutta ihan hyviltä kuitenkin vaikuttaa. Mutta joo, tässä pitää videosta. Jos pitää videosta, laittaa tälle videolle tykkäystä, jatkaa mun kanava, mulla on sellaista, ja me nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä, ja siihen asti se on... Hei hei! Hei hei!